No niin, mulla on nyt, kuinkakohan kauan tähän on mennyt? Me ollaan aika kauan tätä Malisen kanssa väännetty tätä vierailua ja lupasin tähän heti alkuun muistuttaa kaikkia katsojia siitä, että Malinen on kyllä, siis Tuomas Malinen on ennen mun podcastiin tulemista ollut aika monissa muissa podcasteissa, muun muassa puheenaihe.fi, ja suosittelen katsomaan ne. Siellä on hyvää settiä, muistaakseni 4 kertaa Tuomas Malinen on ollut siellä vieraana, muun muassa Juhana Vartiaisen kanssa. Mutta nyt tervetuloa tänne, Tuomas Malinen. Me saatiin järjestymään tämä, meillä oli pieniä ongelmia, mutta onnistui kuitenkin. Joo, meillähän oli, me yritettiin tätä tammikuusta lähtien, mutta sitten siinä oli erinäköisiä viivästyksiä ja muuta, mutta nyt sitten viimein joo. Ja sitten sä myös tässä välissä niin kun teit sellaisen täyskäännöksen, että päätit niin sanotusti vetäytyä julkisesta keskustelusta, mutta koska olit luvannut mulle tulla tänne, niin sä olit, että okei, tämä pidetään vielä, että sä oot niin kuin sanojasi mittainen mies. Joo, ja siis kysehän on luopuminen niin kuin poliittisesta tai yhteiskunnallisesta vaikuttamista sinänsä, että niin kuin talousaiheesta jatkavia puhumista, että se oli vaan tämä, niin kuin tämä projektin tämä yhteiskunnallinen julkinen vaihe niin kuin päättynyt sitten. Tai oikeasti tämä on nyt vähän niin kuin rääppiäiset sitten kai siihen. Että kun... Mutta rupesiko sua niin kuin vituttaa se tavallaan se poliittisuus. Mitä mä sanoisin, että mä oon niin miettinyt sitä näitä kuin tutkijana. Jos on tutkija, niin on kiinnostunut siitä, minkälainen maailma on todellisuudesta. Mm. Ja niin kuin raportoimaan. Ja sitten jos niin kuin empiria osoittaa johonkin muualle, niin sitten johdonmukaisesti noudatetaan sitä, mitä näyttö sanoo. Ja politiikkahan ei niin kuin noudata mitään tällaista. Et ne ei ole kiinnostuneita siitä, ne on kiinnostuneita omasta agendastaan. Niin sitten mä ajattelin, että jos sä tutkijana hyppäät tai niin kuin tiedemiehenä hyppäät sinne puolelle, niin käykö se niin kuin korpeamaan, että eikö nämä nyt perkele niin kuin voi noudattaa johdonmukaisuutta ja logiikkaa? Joo, siis sehän siinä oli yksi keskeinen tekijä, mikä nousi niin kuin pintaan, mutta se veemäisyysvaihe, niin se tuli ja meni siinä kesän ja syksyn aikana. Että tämä oli siis ihan, siis tähän oli niin kuin määritelty, että tämä pitää lopettaa sopivan hetken tullen. Niin sä olit itse miettinyt sen etukäteen? Kyllä, jo etukäteen tämä oltiin mietitty, että siis tässä oli kysymyksessä vaan se, että niin kuin, tai jos olisi siirrynyt politiikkaan, niin nythän se olisi ollut todella otollinen paikka, mutta kun ei yhtään kiinnostaa, se ei ollut niin kuin tarkoitus tässä ollenkaan. Ja tässä on ollut herättää tämä keskustelu ja käytännössä kyllä mulla on semmoinen tavoite, että ei me niin kuin voida tätä elpymisrahastoa hyväksyä, että se veisi Euroopan niin laittomuuden tielle ja silleen, että se on täysin mahdotonta meidän edes niin kuin ajatella sitä vaihtoehtoa, että hyväksyttäisiin. No mä joudun tuottamaan sulle pettymyksen, se tullaan kyllä hyväksymään, että se ei siitä ole mitään kahta sanakaan. Lyödäänkö vetoa? Voidaan lyödä vetoa jo, paljon sitä laitetaan. Mikä se olisi sopia, lounas vai illallinen vai mikä sun mielestä? Mulla on sellainen ongelma, että mä en pysty syömään, mulla on siis leukarikki. Mulla on leuvasta siis välilevy pois paikalta, mä en pysty pureskelemaan mitään, että sen täytyy olla sitten juotava lounas. Otetaan joku drinkit yleisesti. Otetaan drinkit. Me voidaan lyödä drinkeistä vetoa, mutta ei yhdestä vaan, otetaan vaikka 3 drinkkiä. Joo, niin juu, 3, joo, se on hyvä joo. 3 vapaa-valintaista drinkkiä. Kyllä. Joo, siis mä väitän tätä. Ei pulloja. Joo, siis koska kokoomus on ainut puolue, joka sen voi kaataa. Eikä kokoomus niin kuin tommosena Eurooppa-myönteisenä puolueena sitä mitenkään voi tehdä. Joten ne keksii mitä hyvänsä siinä tilanteessa, kun se äänestys sitten todella tulee eteen, jos siihen vaaditaan se 2/3 enemmistö. Niin, mutta siis tässä on Euroopan puolustajat äänestää tätä pakettia vastaan, koska tämä on Euroopan tuho. Niin, no se voi olla näin, että se olisi niin kuin, että se on, ei ole järkevä ratkaisu loppujen lopuksi, sitä en tiedä, mutta sen mä tiedän, että ne tulee äänestää sen puolesta. No katsotaan, mä sanoisin taas näin, että kokoomuksella on niin paljon hyviä ja viisaita ja älykkäitä kannattajia, että kyllä ne tekee selväksi, että tätä voidaan hyväksyä sitä kautta. Okei, mutta mitä sä luulet, jos sä voitat tämän vedon ja sitä ei hyväksytä, mikä se seuraus on sitten? No luultavasti siinä alkaa aikamoinen poliittinen härdelli. Että voidaan meillä olla hetken aikaa vihaisia, mutta siis Suomelle siis. Mutta eihän siinä mitään muuta, EU:sta ei voi erottaa. Ja todennäköisesti sitten Ranska ja Saksa rupeaa sorvaamaan jotain uutta tukipakettia, koska niiden etujahan tässä yritetään puolustaa. Heidän niin kuin, tavallaan häpeänsä siitä, että jos Italia ajatuisi vakaviin maksuongelmiin, niin sen seurauksena sitten Saksa ja Ranskan pankit joutuisi pääomitettaviksi. Eli tässä on sama logiikka kuin Kreikan aikana. Kyllä nimenomaan. Ja siis se, että nyt meillä on se kysymys, että voiko sen jälkeen euro hajota? Ihan varmasti voi, mutta se on kysymys siitä, että paljon sen euro saa niin kuin maksaa. Että meillähän Suomellehan tässä ei ole mitään muuta kuin maksajan rooli. Kun ajatellaan, että
jos nyt Kelalla on, että Italiassa ja Espanjassa on ollut pitkät sulut, nyt taas Ranskassa, siellä on siis pankkisektori ottanut käsittämättömiä tappioita, ja se on ennestään ollut tosi heikko, niin voidaan ihan helposti laskea, että se on 1000-2000 miljardia, mitä sinne pitää laittaa rahaa. Yritykset pitää sen jälkeen pääomittaa, ja Suomella meillä on talous vielä silleen kunnossa, että meillä on pankit hyvässä kunnossa, yritykset hyvässä kunnossa, meillä on tässä kuin maksajan rooli. Ja kun tässä siis kysymys ei lähtökohtaisesti kuitenkaan ole rahasta, vaan siitä, mihin se EU olisi tämän niin kuin perusteella muuttumassa. Että meidän perussäännöt, perussopimukset, ne mihin me sitouduttiin, niin ne neuvoteltaisiin uudestaan semmoiseen tai tulkittaisiin uudelleen semmoisen kulmaan, että me oltaisiin käytännössä laittomuuden tiellä. Ei olisi mitään enää merkitystä sillä, mitä EU saisi noin niin kuin taloudellisesti tehdä. Tämä on se ongelma, mikä siinä on. Mutta toisaalta mä miettinyt, eikö siinä ole myös se puoli, että kun sanot, että monta tuhatta miljardia oikeasti vaatisi se, että siitä olisi jotain kunnollista hyötyä. Niin jos se toisaalta Italian tyytyväisyys saadaan ostettua näin vähällä, sehän on aika halpa raha sitten loppujen lopuksi, jos ajatuksena on se, että täytyy EU:n yhtenäisyys olisi niin kuin positiivinen asia, ja sitten Italia uhkaa lähteä vetämään, jos te ette niin kuin ole mukana tässä meidän diilissä. Että jos ne päästään 750 miljardilla, niin eikö se ole suht edullista sitten? Ei siis, eihän 750 miljardia liitä yhtään mihinkään. Niin sä meinat, että sit tulee lisää? Ei, sitä pitää, niin. Puhutaan niin kuin pankkien pääomittaminen 1000-2000 miljardia. Että mä oon arvioin, että euron pelastaminen maksaa 4000-5000 miljardia, joka tarkoittaa Suomelle sitten mitä tahansa summa oikeastaan noin niin kuin 60 ja 100 miljardin välillä, joka tarkoittaisi, että me otettaisiin velkaa tai erinäköisiä sitoumuksia lisää melkein puolet meidän bruttokansantuotteesta. No, tai niin kuin vähintään oikeastaan niin kuin kolmasosa siitä. Mutta se pointti on siinä, että siis tämmöiset valtavat vastuut, niin mitä ihmettä me siitä hyödytään? Että siis meillähän euro ei ole millään tapaa ollut niin kuin hyvä valuutta. Jos niin kuin Suomen katsoisi ihan niin kuin meidän talouden suorituskyvyn kannalta, niin mehän pitäisi lähteä eurosta välittömästi. Että jos euro hajoaa, niin se on itse asiassa Suomen etu. Mutta tämähän se on, kato, kun siinä vaiheessa, kun taloudelliset argumentit ei enää mennyt läpi ja niin kuin matematiikka osoittaa, että ei tässä ole mitään järkeä, siis tässä tukipaketissa, niin sitten argumentiksi muodostui tämä, että EU on enemmän kuin osiensa summa. Kyllä. Ja se EU on enemmän kuin osiensa summa, kun mä oon kysellyt, että mitä te oikein niin kuin tarkoitatte, että millä lailla enemmän kuin osiensa summa, niin muun muassa siis niin kuin, sotien välttäminen ja tietynlainen niin kuin rauha ja vapaa liikkuvuus ja kaikki tämä, sille voi sanoa näin, että se kaikki sieltä tulee sen rahan mukana, mutta sillekin on olemassa jokin rahallinen arvo. Me voidaan niin kuin kvantifioida se arvo, mikä siitä tulee, ja jossain kulkee se raja, milloin enää ei kannata maksaa siitä. Jos ei se nyt tässä, tämähän maksaa 4 miljardia Suomelle nyt tällä hetkellä tämä, noin suurin piirtein, että okei, jos se on 4 miljardin arvoinen. Itse asiassa tätä on nykyään 4,5, koska me saadaan sieltä vain 2,1. Niin, no joo, jotain semmoista, niin että okei, 4,5 miljardia se siis ollaan valmiita maksamaan, entäs 10, 15, 20, niin, siis missä nyt, se? Nyt pitää kysyä, että mistä me ollaan maksamaan, mutta eihän tästä EUta pelasteta suinkaan. Että tässä on mitään tekemistä EUn kanssa, EU ei tule hajoamaan. Vaikka jäätäisiin pois siitä sopimuksesta. Ei varmasti tule. Ei EU mihinkään hajoa, koska EU on semmoiset hyödyt, että ei kukaan halua lähteä EUsta. Kyse on ainoastaan eurosta, toimimattomasta valuutasta. Ja siis tässä on se, tämä pitää kääntää toisinpäin. Mitä sä luulet tapahtuu, jos Euroopassa maat ruvetaan laittaa niin kuin vastaamaan toistensa veloista? Onko se rauhantie vai sodantie? Mä oon alusta asti sanonut, että mun huoli on, että jos tähän rahastoon mennään, niin se nimenomaisesti ajaa Euroopan jälleen uuteen sotaan loppujen lopuksi. Ei siis, tässä on idea, koko EUn idea on ollut lähtökohtaisesti, että me emme vastaa toistemme veloista tai niin kuin talouksien valtioiden menosta. Ja se on, sillä siihen sitouduttiin, koska tiedettiin, että Euroopassa ei synny mitään hyvää siitä, jos lainataan naapureille ja sitten ne ei maksakaan takaisin, mikä tässä on todellinen uhka. Niin onko se todella Euroopan vakauden etu, se, että niin kuin suomalaiset laitetaan maksaa vaikka italialaisten valtion niin kuin korruptiota ja kömmähdyksiä, ei tietenkään ole. Jengi täällä ei tule ole siihen yhtään tyytyväinen. Joo, ja Yhdysvalloissahan tämä no bailout toimii siis ihan niin kuin oikeasti, että siellä todella tai liittovaltio ei tule pelastamaan niin kuin osavaltioita. Ja silloin kun nämä osavaltiot defaulttaisi laajamittaisesti 1800-luvun alussa, niin ei siellä yksikään lähtenyt yksikään osavaltio tai siis liittovaltiosta menemään. Sama on tämän EUn suhteen, ei kyse ole siitä. Kyse on vaan siitä, että ei yksinkertaisesti haluta myöntää, että euro on täydellisesti epäonnistunut. Ja niin kuin tästä me varoitettiin 2014 Eurothink Tankin kanssa, että todella käy niin, että euro tulee maksaa suomalaisille vielä paljon siinä, että me joudutaan siihen yhteisvastuuseen. Ja siellä nyt ollaan.
Ja siis tämä on käsittämätöntä, tämä meidän poliitikko, jotenkin valtiovarainministeri Matti Vanhasen niin kuin höpinät siitä, että jotain hän ei ole tätä yhteisvastuusta tullut miettimään. Ei, ja ei tässä mukaan oltaisi menossa yhteisvastuuseen, kun nimenomaisesti ollaan menossa, kun EU ottaa velkaa ja jakaa sitä ympärinsä. Joo, niin no, tämä on siis tämä elvytyspakettikuvio tässä, mikä on niin kuin tiedossa, mutta mä haluaisin kuitenkin, sä oot puhunut sitä niin paljon ja siitä on kaikkialla ollut, että se tiedetään. Mutta toinen asia, mistä mä haluaisin sun kanssa puhua, mistä me puhelimessa lyhyesti niin kuin ennen kuin tulit tänne, niin jo sivuttiin sitä, on tämmöinen median yhden ikään kuin narratiivin, mitä sitä sanoisi, median niin kuin yhden mielipiteen narratiivi, joka muodostuu hirveän helposti mun mielestä. Mä oon ehkä tajunnut sen vasta viime aikoina, miten tämä nyt muotoilisi, että kun Suomessa on aika vähän niin kuin mediataloja, jotka on isoja vaikutusvaltaisia, niin siinä käy helposti niin, että ne alkaa lainailla toinen toisiaan. Eli kun yhdessä mediatalossa Hesarissa vaikka haastatellaan yhtä asiantuntijaa, niin sitten sitä samaa haastatellaan Ylelle ja Maikkarille ja muualle. Näin, ja näin se yhtäkkiä muodostuu. Joo, ja sitten sit tästä henkilöstä tulee niin kuin se asianomainen, joka on kommentoimassa kaikkea. Miten oletko huomannut tätä jotenkin sun niin kuin elämässäsi? Olen siis käytännössä. Kaikki oikeastaan kääntyi tässä asiassa, kun mä liityin Vesa Kanneasin perustamaan Eurothink Tankin vuonna 2013-2014, sitten kun tuli tämä niin kuin raportti pihalle, siitähän, tai meidän kirja itse asiassa, niin siitähän aika hyvin silloin media teki juttua, mutta se kulma oli aina se, että se meidän näkemys piti jotenkin saada nollattua. Sitten oli mielenkiintoista seurata sitä, että miten se oli se konsensus, eli niin vahvana. Mä veikkaan, että tässä on juuret siinä 94, Pekka Karhuvaarhan tästä puhui, kun jäi eläkkeelle muistaakseni Pekka, niin siitä, että Maikkari, että tehtiin sopimus silloin, että kaikki on EU-jäsenyyden kannalle näistä kansanäänestystä. Ja kyllä, sehän oli siis, mä sanoin, että se oli niin kuin kansalaispetturuutta, maanpetos jopa jollain tapaa, että tämmöinen niin kuin ajettiin, että kyllä mä ymmärrän sitä, miksi niin kuin Pekka Karhuvaara halusi sen nostaa vielä eläköitymishaastattelussa esiin. Mä veikkaan, että tässä on sitä, se niin kuin, mitä Neuvostoliiton olemassa silloin aikaan, meillä oli se suomettuminen, missä media oli hyvin vahvasti tiettyjä asioita ei saanut sanoa, ja sitten tuli tämä EU ja tämä 94 tämä sopimus, niin sen jälkeen se jotenkin on jatkanut siitä eteenpäin. Ja varsinkin EU-asiat on ollut ihan samanlaisia, että EU:ssa tapahtuu kaikkea älytöntä, mutta sä et saa sanoa sitä niin kuin julkisessa mediassa ilmeisesti, koska pelätään, että jos suomalaiset sattuisi tietää, niin tämä kaunis fasaadi tästä niin kuin meidän voimakkaasta EU- ja euromyönteisyydestä olisi mennyt. Ja se on yksinkertaisesti vaan niin kuin kansan huijaamista. Joo, siis mä en usko siihen, että mediassa on, tai mä en ole koskaan ainakaan törmännyt tällaiseen mihinkään keskusjohtoisuuteen, että siellä olisi joku taustalla, joka ohjailisi suoraan. Ehkä tämä on poikkeus, tämä Pekka Karhuvaaran niin kuin tapaus, mutta pääsääntöisesti ei. Enemmän kysymys on siitä, että toimittajat itse on lapasia ja nössöjä. Että ne siis kerta kaikkiaan, ne niin kuin saattaa ajatella niin, että jos mä haastattelen tuota, niin minä leimaudun siihen ihmiseen. Ja tämä niin estää niitä. Ja sitten niin kuin ehkä välttämättä hän, mutta tiedotusväline tai jotain sellaista. Ja sitten eihän kukaan ole immuuni omalta kasvatukseltaan ja ympäröivältä yhteiskunnalta ja tältä. Niin Suomi on ihan yleisesti ottaen vain yhteiskuntana homogeeninen ja yhden mielipiteen, niin kuin yhtä mielipidettä kannustava. Ja erimielisyyttä hyvin niin kuin voimakkaasti torjuva. Ja se näkyy mun mielestä hyvin tässä maskikeskustelussa, että mähän olin itse niin kuin kova tämmöinen pro-maskimies viime keväänä, ja se oli niin kuin helvetinmoista veneen keikuttamista ja saatanan kätyri siellä äänessä. Ja sitähän vastustettiin. STM tilasi kaiken maailman tutkimuksia, jotka osoittaa, että ei näistä ole mitään hyötyä. No sitten yhtenä, niin kuin yhdessä yössä se koko venekkei niin kuin kääntyi toiseen suuntaan, niin sen takia iski tämä maskimania. Niin kuin kaikilla täytyy olla maskit. Ja jos sanot jotain maskien vastasta, niin saat foliohattu ja venekeikuttaja. Tähän maskiasiaan sanon muuta kuin, että sen mä tiedän, että on olemassa tutkimus. Siinä on ollut mukana HUS, THL, Ilmatieteen laitos ja tiettyjä ravintoloita, joissa on tutkittu niin kuin koronaa yleisesti ja miten se leviää sitä ravintoloissa. Ja siellä on hyvin mielenkiintoisia tuloksia. Ja oliko helmikuun puolessa välissä, niin sen koko raportin julkaisu estettiin.
Ahaa. Ja ei kukaan sanonut tarkkaan, että mistä se estettiin. Mutta siis, missä siis, jos on tieteellisessä julkaisussa? Vai niin, ei yleisesti, että se olisi tullut kaiken julkisuuteen median saataville kokonaisuudessaan. Ja mä oon nähnyt sen raportissa paloja, ja mä ymmärrän ihan hyvin, minkä takia sitä ei ole julkaistu, koska siinä tulee vähän iskua tähän hallituksen narratiiviin tästä kaikesta. Mutta mä en halua tätä kommentoida sen enempää, koska tämä nyt menee aika vahvasti ohi mun niin kun ekspertiisi. Mutta mä tiedän semmoisen raportin olemassaolosta, tiedän myöskin. Mutta onko se pitänyt julistaa sitten salaiseksi, jos se on julkinen asiakirja? Ei se vaan, sitten se on nyt, se pitäisi julkaista tässä kuussa ilmeisesti, on semmoinen ylimalkainen. Niin kun. Mutta siinä on niin kun ainakin minun silmiin, mitä minulla on kerrottu sieltä, niin siellä on hyvin vahvasti semmoista näyttöä, mikä ei ollenkaan tue tätä hallituksen niin kun PK-sektorille hyvin tuhoisaa niin kun lockdown-politiikkaa. Tämä on mielenkiintoista, mitä täällä meillä niin kun kulissien takana tapahtuu ja miten media linkittyy siihen, niin sitä mä en osaa sanoa. Mutta tilanne on kyllä hyvin mielenkiintoinen. Mä pidän niin kun median, kun puhutaan median vastuusta, niin se niin kun, mä en tiedä, miten ihmiset sen yleensä kokee. Mulla on sellainen tuntuma, että he ajattelee, että median vastuu on miettiä, mitä seurauksia on sillä, jos me julkaisemme niin kun aiheesta X-lausunnon Y. Mm. Ja tämä on mun mielestä niin kun vastuutonta. Tämä on vastuutonta joo, kyllä, toimintaa kyllä, miettiä kyllä, sitä. Kyllä, kyllä. Se on vastuullista, että sä tarkastat, pitääkö se paikkansa, juuri. Onko se perusteltu se mielipide, ja jos näin on, sen voi julkaista. Kyllä. Se, mitä sitten siitä seuraa, ei se kuulu enää medialle. Seuraa, mitä seuraa. Kato, kun tämä on tämä veneen keikuttaminen. Se on niin kuin yleisimminkin. Mä voin kerrata tässä tämmöisen jutun, että kun mä sitten ihmisille selvisin, että tähän Eurothink Tankiin on liittymässä 2013, niin mulla on esimerkiksi korkea-arvoiset Suomen Pankin virkamiehet on sanonut, että se vaaran turas. Mitä teet? Vaarannan urani. Aha. Sillä, että mä osallistun tämmöiseen vapaiden tutkijoiden ryhmään, jonka tarkoituksena on kriittisesti arvioida euroa. Mä vaarannan urani. Mm. Ja sitten se pettymys, kun se kirja tuli julki ja mä olin siinä mukana, niin se oli hyvin hämmentävää seurata sitä. Niin kuin mutta tämä tapahtui siis minä vuonna? Tämä 2013-2014. Joo, okei. Okay. Jo silloin, mutta se oli niin vahvana. Mutta se oli niin kuin tavallaan niin kuin tutkijalle silloin ja ehkä nuorelle yhteiskuntavaikuttamisen taimelle niin herättävä kokemus. Et todellakin, että meillä on niin kuin, meillä yhteiskunnassa on tahoja, jotka yrittää estää ensinnäkin niin kuin tutkijoita kertomasta kantansa sekä sit sen, että saataisiin niin kuin kansalaisille avoimesti tietoa. Se on, hyvin hämmentävä ja se on näkynyt niin kuin monessa pienessä jutussa nimenomaan tätä euroa koskien. Se on todella mystistä, että niin kuin vaikka kun meillä on tämmöinen, olen tainnut aikaisemmin kertoa, mutta euroeroa käsittelevä tutkimus. Yritin järjestää siitä seminaari, kutsui ulkomainen huippuprofessori James Galbraith sinne puhumaan ja 5 tuntia haettiin 8 säätiöstä saatu penniikä. Mm. Ja siis tämmöisiä käsittämättömyyksiä, kun aina yleensä tuetaan, että jos saadaan ulkomaisia tänne puhumaan, niin sille raha, mutta tähän nimenomaiseen aiheeseen ei löytynyt Suomen niin kuin kymmenien miljoonien kokoisista tai isommistakin säätiöistä, niin, jotka miljoonia jankaa vuodessa, niin ei löytynyt pennihyrrää. Joo. Ihan vaan sen takia luultavasti, että ei haluttu keikuttaa sitä venettä, assosioitua siihen. Tämä on niin, niin naurettavaa, että kyse on herra jestas valuutasta. Mm. Valuutto on tullut ja mennyt täys maailman historiaan, mutta tähän on niin kuin, jollakin tapaa tässä EU-projektissa on niin kuin siihen euroon se, siihen on sitouduttu niin hirveästi poliittiset pääomat, kunhan nyt se ei vaan saisi mennä. Ja sitten on media ja nämä meidän niin kuin ihan akateemiset säätiöt, jotka on ilmeisesti niin kuin seurannut tätä. Ja tämä on nimenomaan tämä konsensusajattelu, mistä puhuit. Kyllä. Siis ihmisille monesti tärkeämpää kuin saada niin kuin moniäänisyyttä tai totuutta esiin on oman maineen varjelu ja suojelu. Se on niin kuin ykkösasia, millä mennään. Hmm. Ja jos se vaarantuu, niin kaikki muu saa silloin väistyä. Joo. Ja sitten toinen musta tuntuu, mikä vaikuttaa siihen, on se, että ei ihmiset pääsääntöisesti ajattele. Eikä niillä ole pääsääntöisesti mielipiteitä. Vaan jos sä meet kysyä jostain, otetaan tuosta kadulta joku ihminen, kysytään, mitä sä oot mieltä tämä euro on liian vaikea, mitä sä oot mieltä sukupuolten moninaisuudesta? Mm. Se ei ole ajatellut koko asiaa, mutta se muistaa siinä hetkessä, mitä mieltä siitä kuuluu olla. Se tietää suurin piirtein sen. Joo. Ja sitten se vastaa sen. Mm. Ja tämä johtaa siihen, että meillä on niinku muutama ihminen, jotka jossakin tuolla ajattelee yleensä yliopistoilla, ja loput matkii. Mm. Ja sitten se, ketä matkitaan, niin sellaisesta ajatuksesta tulee hegemonia. Kyllä. Ja se niin kuin taistelu käydään siellä jossain ylätasolla, mikä sitten sattuu saamaan eniten kannatusta, ja se toimii vähän niin kuin muoti, että Jean-Paul Gaultier on jossain Pariisin catwalkilla pukee jonkun ihmisen bananin kuoreen, niin sitten
Siilijärven mummo niin kuin 2 vuotta myöhemmin laittaa keltaiset kengännauhat kiinni. Tässä on niin kuin se, että se lähti sieltä ylätasoilta ja se läpäisee joo. lopulta se matkiminen kaiken silleen, että se Pirtin mummo tekee tämän. Joo, siis tästä päästään hyvin, siis tämän minun projektini tarkoitus on nimenomaan ollut herättää suomalaiset ajattelemaan, mitä ihmettä tässä niin kuin elpymisvälineen osalta tapahtuu, mitä meidän taloudessa nyt politiikassa tapahtuu, nimenomaan ajattelemaan. Ja sen takia niin kuin, se on se yksi keskeinen syy, miksi mun pitää nyt vetäytyä tästä niin kuin takalla, että ihmiset nyt ajatelkaa, että mitä täällä tapahtuu, koska se on äärimmäisen tärkeää, että me ollaan, niin kuin, tässä on nyt käynyt hyvin selväksi mun mielestä, kun vähänkään katsoo niin kuin, tätä todistusaineistoa tässä ympärillä, mitä tapahtuu, niin meitä ohjataan nyt ehkä jopa koko maailmaa ollaan viemässä johonkin tiettyyn suuntaan, meidän pitää todella tarkasti päättää, että halutaanko me mennä sinne. Mm. Ja tämä on, niin kuin, tämä on äärimmäisen tärkeä aikaa, mitä teillä. Tämä saattaa olla niin kuin Suomenkin kannalta niin tärkein ajanjakso sitten 39-45. Niin mä sanoisin, että sun kannattaa ehkä miettiä vielä, että sä sysäät sen ajattelemisen vastuun ihmisille, koska nyt ei siksi, että ihmiset eivät välttämättä kykenisi ajattelemaan, kykenee, mutta se vaatii aikaa. Siihen pitää lukea, pitää keskustella ja ihmisillä on muuta tekemistä. Niillä on lapset hoidettavana ja miehensä ja vaimonsa kanssa riitelemistä ja kaikki muut. Niin sen takia ne mieluummin seuraa joitakin. Ja sitten jotta niin kuin ei pääsisi muodostumaan sitä yhden ajatuksen hegemoniaa, niin sen takia se moniäänisyys on tärkeää siellä ylätasoilla. Et sitten sun kaltainen ihminen, joka on niinku siellä kapulana rattaissa, jossa vetäydyt, niin ei siellä sitten ole näistä kapulaa rattaissa. No on näitä nyt kapuloita nostaa rattaissa aika paljon, mutta kato, kun nyt on niin kuin drop everything hetki. Siis tämä on niin tärkeä kevät nyt. Nyt voi, no tietenkin lapset pitää hoitaa ja pitää miehistäkin pitää huolta, mutta kaikki muu aika pitäisi käyttää funtsimaan, että mitä nyt haluaa tarvittaa. Se sitten kertoo se vaikka lähtemällä kadulle, jos ei muuta siinä, että nyt tätä ei haluta. Siis nyt on vaan semmoinen hetki, että nyt pitää ruveta siihen. Ja siis se, ja kun se pitää, jos ei sitä tule. Jos ei ruveta itse ajattelemaan, niin sit me jatketaan lammaslaumana menoa johonkin ja silleen, mutta mä en niin kuin henkilökohtaisestikaan tämän projektin vastaisesti voi asettaa itseäni mihinkään auktoriteetin asemaan. Mä en suostu ottaa sitä, koska se korruptoi sen projektin. Että joko onnistuu tässä herättää suomalaiset ajattelemaan tästä elpymisrahastosta ja muusta, mitä meillä tässä ympärillä tapahtuu, tai sitten, mutta että mä en voi tehdä tämän enempää enää. No kyllä sitä ilmiselvästi keskustelua on seurannut. No, onhan se nyt ihan muuttunut selvästi, niin kuin ihan tässä lyhyessä ajassa, sanotaan ihan muutamissa kuukausissa. Joo, kyllä. Se on muuttunut toisaan. Hei, yksi asia, mitä mä oon miettinyt tässä, mitä sä oot mieltä tällaiseen? Mä nimittäin katsoin puoluekartan viime eduskuntavaalien aikaa 2019, kun puolueet on asetettu siellä tähän arvokarttaan oikeisto, vasemmisto, liberaali, konservatiivi. Ja sen oikeisto-vasemmisto-akselin niin kuin oikealla puolella on ainoastaan kokoomus, ja kokoomuskaan ei ole sen akselin kuin puolessa välissä. Joo. Ja kaikki muut puolueet on siellä vasemmalla, ja sitten vasemmaisin puolue, eli vasemmistoliitto, on erittäin vasemmalla. Niin tämähän tarkoittaa sitä, että koko kokonaisuus on hyvin vasemmalla. Meillä ei ole aitoja oikeistopuolueita olemassakaan täällä. Ei ole. Eli jos ajatellaan, että oikeiston idea, siis niin puhtaimmillaan olisi jotain sellaista, että se pyrkii minimoimaan valtion välintulon kaikessa. Ihan niin kuin siis minimivaltio on niin pieneksi kuin se ikinä, valtio on tavallaan vihollinen koko ajan. Se on pakollinen paha, jota on silloin tällöin käytettävä, mutta niin, kuin niin vähän kuin mahdollista. Niin edes kokoomuksen oikein laita Lepomäki-kumppanit, niin nekin on niin kuin aika vahvoja hyvinvointivaltion kannattajia. Joo, on, kyllä. Ja tässä on semmoinen hauska anekdootti, että tämä James Galbraith, jonka mainitsin, hän on siis Bernie Sandersin taustaekonomisti, joita baat Jenkeissä niin vasemman kuin voi olla. Me tunnetaan ihan hyvin henkilökohtaisesti. Muistan, se oli kollegaan 2017, kun kävin Austinissa tai käytiin, niin siellä sitten James selitti tätä heidän, niin kuin, että minkä Bernin takana tulee olemaan tämä niin kuin verotusstrategia vaikka. Ja silloin mä täysin, että hetkonen. Tämä mies on niin vasemmalla suunnilleen, kun Jenkeissä voidaan mennä, ja se on ehkä just kokoomuksen tasolla. Se on tosi iso ongelma. Mä nyt en tiedä sitten, miten tähän pitäisi tähän, siis mä en nyt tätä hyvinvointivaltio sotkisi tähän suoraan, vaan mä sotkisi niin kuin talouden vapauden. Me puuttuu oikeasti niin kuin arvoliberaali, talousliberaali niin kuin puolue ja kulma tästä kaikesta, mikä on tosi hämmentävää. Siihen voi olla syynä, että me oltiin 70 vuotta niin kuin maailman ainoan sosialistisen suurvallan niin kuin vieressä. Se, että heidän vaikutuksensa saattoi, että se oikeistopuolue ajettiin, ei mulla ole mitään todistusaineistoa, mutta oikeistopuolue ajettiin semmoisen, että niitä ei päässyt syntymään, koska ne ehkä koettiin niin kuin uhaksi. Tässä voi olla tämmöinen tausta. En osaa sanoa, mutta siis kyllähän kokoomuksen olisi siis aivan pakko palata tähän arvoliberaali-arvo, niin kuin
talousliberaali linjaan. Ja mitä niin kuin Petteri Orpo niin kuin aivan järkyttävän surkealla tavalla epäonnistuu tekemästä sillä hetkellä, sillä tavalla, että hän on vaan niin yksinkertaisesti niin umpisurkea johtaja. Tämmöinen linjattomuus nykyhetkessä niin ei niin kuin toimi ollenkaan. Siis mun mielestä tähän vielä tähän elvytysrahastoon, niin jos ajatellaan, että sun pitäisi olla arvoja talousliberaali, niin tässä on keskitetään valtaa, niin kuin Neuvostoliitos konsanaan niin kuin politbyrolle tuonne Brysseliin. Jos kokoomus tätä kannattaa, niin se on kyllä niin kaukana perusarvoistaan kuin voi olla. Ja kyllä mä niin kuin kokoomuksen kentällä, mähän on useissa paikallisyhdistys käynyt puhumassa, ei siellä kannata tätä ollenkaan. Se on vaan tämä niin kuin kokoomuksen flipannut puoluejohto. Niin, mä en ole seurannut niin paljon sitä kokoomuksen, mä vaan katson sitä karttaa. Siis hyvinvointivaltio, sen verran vielä palaan tuohon, hyvinvointivaltio kuitenkin liittyy siihen niin, että jos meillä on laajat julkiset palvelut tarjotaan ihmisille, niin se tarkoittaa myöskin silloin, ensinnäkin se tarkoittaa sitä, että mehän häiritään silloin markkinaa niiden palveluiden osalta, joita julkisesti tarjotaan. Mutta se tarkoittaa tietysti myös sitä, että silloin veroaste on korkea, että me voidaan tarjota niitä palveluita. Eli mitä matalampi veroaste on ja mitä vähemmän verotetaan, sitä vähemmän on myöskin julkisia palveluita, sitä pienempi on valtio ja sitä enemmän poispäin mennään hyvinvointivaltiosta. Mutta se, mitä mä mietin tuossa, mikä mulle tuli mieleen tästä niin kuin hegemonisesta ajattelusta ja tästä pienestä lammasmaisuudesta, viranomaisuskosta, kaikesta siitä, mitä Suomessa on, että voiko se liittyä tähän poliittiseen kulttuuriin sillä lailla, ja jos me ajatellaan oikeistoa, niin oikeisto korostaa individualismia ja tämmöistä yksilön vapautta, yksilön oikeuksia. Pysäytäisiin tähän, mikä osa oikeistosta tarkkaan ottaen tällä hetkellä korostaa sitä Suomessa? No Suomesta mä en tiedä, mutta idea on, jos ajattelet Amerikkaa, niin siellä on yksilön vapaudet, yksilön oikeudet, minulla on oikeus kantaa asetta, älkää tulko selittämään. Ja vasemmalla korostetaan kollektivismia, yhteisö ennen kaikkea, yksilö poljetaan siihen. Niin jos meillä on hirveän vasemmalle kallellaan oleva poliittinen kenttä ja puuttuu se todellinen oikeiston ääni, niin se korostaa silloin kollektiivisuutta, yhteisöä, että tätä niin kuin yhtenäistä ajattelua. Älä tule sorklaamaan niiden niin kuin kapulana rattaasi ajatustesi kanssa tänne. Niin. Niin ei, sehän vetää meitä kohti sosialismia tai fasismia. Ne on ne kollektiivisen niin kuin kontrollin niin kuin muodot. Se vetää meitä sinne. Et kun meillä pitäisi olla tämä niinku markkinatalous, sellainen ehkä laissez-faire-ajattelu enemmän siihen, mikä olisi vastapainoa, mutta siksi niinku meillä vetää sen kollektiivisuuteen. Ja niinku esimerkiksi fasismin tärkein kriteerihän on yksilön uhraaminen yhteisön hyväksi. Ja tämä oli silloin, kun mä muutin Jenkkeihin hetkeksi aikaa, niin mä todella ihastuin siihen ajatukseen, että siellä yksilö, vaikka se on iso maa, niin yksilö oli todella tärkeä. Se on aina tärkeä. Paikallisuutissa raportoidaan ne vaikka suurkaupunkiset, ne yksittäisen ihmisen tragediat, murhat ja tämmöiset tulee heti. Ja mä tajusin heti, että tämä niin kuin maa elää individualismista. Eli siis mun mielestä Yhdysvalloilla on opittavaa Suomessa muun muassa siitä, että niin kuin, tämä rehellisyydessä ja miten niin kuin toimitaan niin kuin moraalin kautta enemmän, mutta sitten, tai vahvemmin, mutta sitten taas niin kuin Suomella on paljon opittavaa Yhdysvalloissa siitä, että meidän pitää nimenomaisesti säilyttää se yksilönvapaus tähän kaikkeen. Että niin kuin, kun meillähän ajettiin Neuvostoliitosta, ajettiin siis 70 vuotta sitä ideologiaa, että yksilö voidaan uhrata. Ja meidän pitää nyt ravistaa se ja kääntää se ja tulla vastuullisina toimijoina yksilöinä ja lopettaa se valtion katsominen. Nythän kun meillä on näin, tämä nykyinen hallitus on, niin nyt olisi niin kuin 11 hetki suomalaisten herätä ja lopettaa tähän pakkovaltaan alistuminen. Joo, mä olen samaa mieltä siinä, että se on yllättävän niin kuin kevyesti niin kuin hyväksytään kaikki tällaiset niin kuin kohtuullisen järeät toimenpiteet. Että Yhdysvalloissahan se ei niin kuin käy ollenkaan niin helposti, mutta se... Siis kyllä siihen liittyy tietenkin se historia ja se sellainen, mä sanoisin, että kyllä sillä viranomaiskuuliaisuudella on tiettyinä hetkinä omat hyvät puolensa myös. Totta kai. Se niin kuin, onhan semmoista kansaa aika paljon helpompi johtaa ja silloin, jos niin kuin tulee tiukkoja paikkoja. Kiinahan on esimerkki siitä, että niin kuin autoritäärinen yhteiskunta, just kuuntelin yhden podcastin, missä puhuttiin tästä, että jos ajattelee, millä vauhdilla Kiina on noussut, senhän ennustetaan menevän talouskasvussa Yhdysvaltojen ohi 2030. Talouden koossa, talouskasvussahan se on jo ohi heittämällä, että 6 pinnaa bruttokansantuotteen vuodessa kasvaa. Mutta niin kuuluukin köyhemmän talouden kasvan nopeammin. Niin konvergenssi on se teoria, jos selittää tätä. Yksi tekijä sille on se, että siellä on niin kuin autoritäärinen johto, ja jos ne saa asiat rullaamaan, niin silloin muut vaan tottelee.
Että jos se autoritäärinen johtaja sattuu olemaan hyvä, niin sehän on helvetin tehokas koneisto silloin. Hyvin no, menee. No joo, en mä sano, että hyvin menee taloudessa. Voidaan jollain tapaa osoittaa, että voi mennä hyvin, mutta Kiinahan on, siellä on maailman suurin velkakupla, mikä sijoittaa myös maailman suurinta velkakriisiä, kunhan sitä se jossain vaiheessa katkee. Et katsotaan nyt, että onkohan 2030 ihan nyt se aika, milloin meillä on Kiinassa tämmöinen, tai Kiina Yhdysvallat ohittaa. Että Kiinalla on myöskin semmoinen mielenkiintoinen piirre, jonka tuo yksi Kiinatutkija nosti esiin, että noin 70 vuoden välein se ajautuu eksistentiaalisen kriisiin, poliittisen kriisiin. Nyt alkaa oikeus hetkonen toi kommunistien puolella, milloin se on 47, alkaa olla aika kithaalla siinä tämä aika, että et milloin siellä voisi tapahtua tämmöisiä suuria mullistuksia. Mutta kun tehdään tämmöisiä pitkän aikavälin ennusteet, varsinkin näistä talouksista, niin pitää olla aika varovainen, koska kyllä näitä yrittäjiä on ollut, Japani oli aikaisemmin, eikä sekä Yhdysvaltojen ohi pyyhkässä ja muuta, niihin pitää suhtautua melko varovaisesti, mutta siis Kiinassa on tämä jo totalitarismi, niin se on ollut semmoinen mielenkiintoinen niin kuin kokeilu. Nythän Kiina toki on menossa yhä, se on niin kuin peruuttamassa tavallaan, että ne vapauksia karsitaan, näin on ymmärtänyt, että ja siellä on jopa sitä puhetta ollut kriisin, tai siis tässä kun Kiinan talous on heilunut tässä 2008 jälkeen useamman kerran, että on puhuttu jopa siitä, että voitaisiin turvautua tarvittaessa kansallistamiseen, kriisin pahenemisen estämisessä, mikä sitten olisi paluu niin kuin sosialismiin, vähän vaan korkeammalla tasolla, missä oltiin silloin joskus. Ja tässä on mun mielestä niin kuin nyt hyvä varautua siihen, että tässä voidaan ihan vuoden parin sisällä alkaa näkeä aika suuria mullistuksia jo vähän joka puolella, että katsotaan nyt, miten nämä menee. Joo, siis tässä on tämä oikeasta juttu mua vielä mietityttää siis siinä mielessä, että jos ajatellaan, niin kun ajatellaan markkinatalouden tai tämmöisen vapaan kilpailun teorian kautta sitä asiaa, niin jos Suomessa tosiaan on näin, että kokoomus on ainoa oikeistopuolue talousmielessä ja sitten hetkonen, kai se RKPkin pitäisi. Niin on RKP, mutta se ei ollut kyllä siinä arvokartalla, se ei ollut oikealta. Se oli niin ehkä niin pienenä pylpyränä niin. Sitten näkyy. No mutta anyway, niin siis että jos kokoomus on niin kuin ainoa merkittävä tämmöinen toimija siellä, niin kertooko sitä, että suomalaisille ei ole kysyntää? Semmoiselle politiikalle ei ole täällä kysyntää. Että kai siihen joku tulisi vasta, onhan liberaalipuolue on sellainen, mutta mikä sen kannatus on? Aika mitätön. Joo, aika mitätön. Tuo on hirveän hyvä kysymys. Ja sitten kysymys on tietenkin sille, että mikä vaikutus tässä medialla on kaikessa. Että kyllähän mä myönnän itse, että mä, silloin kun mä menin ensimmäistä kertaa pidemmäksi aikaa Yhdysvaltoihin, niin kyllä mulla oli siitä maasta melko toisenlainen kuva, mitä olen sanonut Suomen mediasta. Niin, ja oli Joo, ja se oli aika lailla semmoinen herätys, että mä kuulin viikonkin New Yorkissa Manhattanin asutti, niin kuulin pankkiautomaatille silleen varovasti, ettei kukaan vaan tullut pöliin rahoja. Sitten mä niin kuin, tässä ei ole niin kuin mitään järkeä. Niin sitten kun näki semmoisen tilanteen baaritiskillä siellä alakaupungilla, niin oli semmoinen, että kaveri oli siinä nippu seteleitä, se istuskeli siinä, sitten sanoi, että hän lähtee käymään WC, että voitteko katsoa. Ja se kaveri sanoi versio, totta kai, siinä. Ja mä olen, että kyllä tämä luottamus kuitenkin on aika kova kyllä. Täällä monen osin, mutta se niin kuin, että meillä on media, meillä on erittäin hyvä maa ja meillä on ollut toimiva poliittinen järjestelmä ja niitä on syytäkin korostaa, mutta se on ehkä ollut semmoinen aika defensiivinen, varsinkin Yhdysvaltojen kohtaan, ja mä uskon, että sekin tulee sieltä vanhaa perusen neuvostelutus. Meidän pitäisi niin kuin ravistella ne. Kylmän sodan aina. Joo niin, no, ja nyt sitä on tavallaan ruokittu niin kuin EUn kautta, kun EUsta on tullut uusi Neuvostoliitto siinä mielessä, että sieltä otetaan ohjata selinää. Siellä on niin jo tiettyjen maiden suhtautuminen Yhdysvaltoihin on ollut vähän niin kuin nihkeä. Niin se on voinut, en tiedä, mutta se on voinut korostaa mediassa vielä tätä. Mutta siis kyllä jos ruvettaisiin laajemmin puhua niin kuin vaikka nykyisistä hyvinvointivaltion ongelmista muista, niin eiköhän siinä sitten pikkuhiljaa alkaisi myöskin se oikeiston kannatus vähän kasvaa. Kyllä. Mutta me, joo. Joo, mulle tuli tuosta New Yorkista mieleen, mä olin itse siis reilu vuosi sitten siellä ja tuli vaan, tämä nyt suoraan tuohon luottamukseen, vaan valikoimaan. Mä menin siis, muistan Manhattanilla yhteen tämmöiseen supermarkettiin siellä ja astuin sisään ja katsoin, että jumalauta, tämä on iso. Että siis tässä on mitään järkeä, että niinku murohyllyt oli jotain niinku 500 metriä pitkiä siellä ja se valikoiman määrä siellä oli niinku 300 eri muromerkkiä vierekkäin. Mä siis ihmettelin sitä, pyörittelin niinku päätäni siinä tämmöinen takakylän poika siellä. Niin siihen tulee myyjä vielä, että sir, if you can't find what you're looking for, there's another section downstairs, the bigger selection there. Just, joo. Mutta tämähän kertoo siitä, mistä markkinataloudessa käytännössä on pohjimmiltaan kyse. Kyllä. Eli kuluttajalle suunnattujen tuotteiden niin laajasta valikoimasta, kun se ostokyky nähden on mahdollista. Kyllä. Ja sitähän Yhdysvallat on rakentanut. Ja kyllähän siellä niin kuin silloin kun Neuvostoliitto alkoi hajoamaan, niin kun ne tarjoivat 80-luvulla, kun jengi pääsi käymään sitten Neuvostoliiton tai Venäjän kansalle, pääsi käymään Suomessa, kun ne meni, että herranjestas, teillä on siis banaaneja talvella.
Sitten kun menisin kotimaahan kertomaan, eipä uskottu. Joo. Ja tämä alkoi itse asiassa käsittääkseni silleen, että Israelin pääsi ensimmäiset niin Venäjän juutalaiset. Siellä kun ne kerran tarinoita, niin ei uskota siihen. Sama ehkä meillä on vähän ollut siitä, että luotu semmoinen kupla tänne Suomeen. Sitten Yhdysvaltoja on kohdeltu todella niin kuin, tämmöisessä huonossa valossa tai turha huonossa valossa. Ja se on ihan mielenkiintoinen. Tuossa oli, kukakohan se oli soitti, kertoi, että oli joku tämmöinen tutkimus ollut, että paljon Ylen toimittajista, niiden poliittiset kartalta, niin oliko se, että vihreällä tai vasemmalla tai vihervasemmista oli 2/3 peräti, on tutkittu, mikä on aika melkoisen suuri määrä. Kyllä. Ja sittenhän tämä on, että Tampereen toimittajakouluhan on tunnetun punainen. Ilman muuta se on. Mä oon opiskellut Tampereella, että tiedän kyllä, okay, että se semmoinen punaisuus siellä vallitsee. Sitä paitsi vaikka, että niin kun, jos tosiaan se arvokartta on se, mitä Hesarin se arvokartta näytti, niin jos sä satut henkilökohtaisesti olemaan siellä oikeisto-vasemmisto-mittarin niin kuin melko oikeassa reunassa, niin kaikki on sen jälkeen täällä vasemmistoa. Mm. Tietenkin, siis vaikka media olisi niin kuin puolueeton, niin se on silti vasemmalla, koska koko yhteiskunta on vasemmalla. Ja Yhdysvalloissa on sellainen, mikä täällä virhe tehdään, niin siellä on 50 osavaltiota, jotka on kaikki keskenään tavalla tai toisella erilaisia, ja niin kuin jotkut etelän osavaltiot on aivan toista maata kuin mitä jossain New Yorkissa. Mutta hei, mä kysyn vielä tuosta akateemisesta syrjinnästä, koska siitä sä oot puhunut ja sitten puhuttiin puhelimessakin siitä, niin miten se niinku ilmenee? Mitä se on? No tällä hetkellä se voi esimerkiksi ilmentää sille, että mä oon niinku täys hylkiö. Tällä hetkellä. Akateemisessa on jossain piireessä? Joo, siis ei, tässä yksi suomalainen professori ulkomaan toive kirjoitti, että tässä on nyt tämmöinen niinku koronan talousvaikutuksesta seminaari, että kysyttiinkö mua sinne, mä sanoin, no ei, että siellä oli puhua, Vesa Vihriälä oli ja sitten joku muu, ja tässä oli niin kuin, että siis mitä niin kuin tavallaan poliittisemmaksi ehkä tämä oma rooli on kasvanut suorasukaisemmaksi niin, tai sanasemmaksi, niin sitä enemmän mä oon ajatunut akatemian suhteen paitsi. Et mullahan oli tuossa semmoinen hassu tilanne, minkä mä oon kertonut, että eräs Helsingin yliopiston professori, kun joku kyseli syksyllä näistä viiteissä, että enkös mä olen Helsingin yliopiston palkkalistolla, hän minut kolmesti kielsi. Niin. Et silleen, mutta siis se on, se tavallaan, mutta mistä se alkoi? Mä muistan, kun oli 2011 eduskuntavaalit. Ja mä äänestin silloin perussuomalaisia ihan sen takia, että se Kreikan toinen tukipaketti, mä arvasin, että se on tuhoisa, että sitä piti äänestää vastaan. Ja se mekkalointi se yliopisto oli semmoista, että kesti 4 kuukautta ennen kuin mä sitten suostuin kertaa, sit uskasin kertoa jatko-opiskelijana, että mä äänestin perussuomalaisia. Siinä oli eräs jatko-opiskelijakollega, jonka muistan oikein hyvin, kun oli maanantai, sunnuntai oli selvinnyt vaalitulokset ja hirveä mekkala oli siellä. Ja sitten hän lähti siinä päivän päätteeksi ja meni rappusi alas ja totesi mulle, että on se mielenkiintoista huomata, että kuinka ohutta se oma suvaitsevaisuus on. Niin. Just siinä se oli. Ja siis akateeminen maailma, siinä se paljastuu, että se voi pahimmillaan olla yksi tekopyhimpiä paikkoja, mitä maailma päällään kantaa. Eli siis tämä, niin kuin nythän Jenkeissä on nähty ihan käsittämättömiä vaatimuksia sananvapauden rajoittamisesta ja muusta, että kyllä se niin kuin, tavallaan se akatemian niin kuin sananvapauden ja muun romahdus, mitä tässä on tapahtunut viimeisen sanon 10 vuoden aikana on ollut huomattava. Ja nyt ollaan tosissaan siinä vaiheessa, että ainakaan Suomessa niin puolivallaton dosentti, niin kun esittää julkisuudessa mielipiteitä, niin siitä joutuu ihan täydellisesti niin kuin tavallaan oman ammattikunnan ohittamaksi, vaikka sitten jotkut kyllä taputtelee selkään noin niin kuin muuten. Mutta julkisuudessa varsinkaan ei voi olla samaa mieltä ja muuta. Että kyllä se akateemista maailmaa pidettiin, mäkin pidin silloin jonkunnäköisenä niin kuin vapauden tyyssijänä, mutta siitä on tultu pitkä matka nyt. Ja sitä pahentaa koko ajan se tilanne, että sitä joudutaan kilpailemaan niistä apurahapätkistä ja muista, mitä haetaan ja saadaan. Että siinä on niin kuin semmoinen tavallaan niin kuin se niin kuin akatemias, mun näkemys on, että siinä on jopa käynyt silleen, että haetaan semmoisia yhteiskunnallisesti hyväksyttäviä tai trendikkäitä tutkimusaiheita, eikä oikeasti niitä, mitkä voisi auttaa niin kuin ihmiskuntaa edeten eteenpäin. Ja se on itse mees. Tässä on tähän, viittaten tähän James Galbraithin kanssa käymään keskusteluun, niin hän esitti, kun me puhuttiin just Suomen verotusjärjestelmät, jo Suomessa tarkoitus, että me kerätään veroja ja sitten me jaetaan. Hän sanoi, että ei. Verotuksen tarkoitus ei ole kerätä valtiolle maksimaalista määrää veroja, vaan ohjata sitä finanssivarallisuutta ja muuta yhteiskunnallisesti parhaiten tuottavia kohteisiin. Tämä oli siis loistavaa. Mä olet herranjestas, tuossa se on. Ja nimenomaan se, että jos ajatellaan, että yliopistoihin saisi, kun meillähän kaiken maailman rajoituksia on niin kuin se, mitä saa lahjoittaa, niin että sinne kanavoita sitä rahaa, jotka sitten esimerkiksi näkyvyydellä
että tämä ja tämä yritys tukee yliopistoa, yleisesti yliopistoa, koska yritykset ei voi oikeastaan ruveta, tai mitä lähemmäs mennään siihen, että yritykset määrittää ne tutkimusajat, niin se rattaa sitä perustutkimusta, mikä on äärimmäisen tärkeää. Mutta jos saataisiin sille, että saataisiin kanavoitua sitä rahaa, yksityistä rahaa sinne yliopistoon ja tutkimuksen tukemiseen, niin se voisi toimia nimenomaan tästä hyötynäkökulmasta, että nämä rahoittajat saisi näkyä, että he on täällä tässä mukana, ja tota, no, niin yliopiston rahoitus on silloin niin kuin poliittisesta ohjauksesta kokonaan vapaa, mikä nykyään tunkee aivan valtavalla tavalla sinne, varsinkin kun Jyrki Katainen, voi herra jestas, kun hän oli niin huono pääministeri, niin muutti tätä Suomen Akatemian, mikä se nyt on, itse se oli joku strateginen, mä en muista, muutettiin kuitenkin sitä rahanjakoa silleen, että siihen niin kuin tavallaan hallitus tai valtio pääsi pistää strategisia painoaloja sinne. Ja siitä tuli ihan farssi. Sitten yritti, siellä on aina jotain, tiedätkö sä, niin kuin mediaseksikkäitä aiheita, tai jotka valtio tai poliitikot koki tosi hyväksi, ja sitten niiden mukaan yritettiin kirjoittaa niitä hakemuksia, että saataisiin niiltä rahaa niihin kulmiin. Se oli aivan täys farssi, se korruptoi se järjestelmä aivan täysin. Niin siis missään nimessä akateeminen vapaus täytyy olla, siis yliopistolla pitää itse olla ilman muuta vapaus päättää siitä, miten rahat jaetaan ja mikä niin kuin on merkittävää. Eihän sitä kukaan ulkopuolelta voi tietää. Mutta että sitten jos ajatellaan niin kuin verorahan kanavoitumista sinne, niin meidän on niin kuin suht helppo ymmärtää, miksi esimerkiksi lääketiedettä rahoitetaan. Että mä saatan joskus sairastua ja tota, kuka vaan voi sairastua. Mutta sitten kysymys, että miksi me rahoitetaan jonkun kehitysmaatutkijan niin kuin matkaa jonnekin Keski-Afrikkaan tutkimaan sen jonkun heimon kurkkulaulantaa puoleksitoista vuodeksi, niin väistämättä herää kysymys, että onko tästä rahoittajalle, eli veronmaksajalle, hyötyä? No mutta tuostahan me ei tiedetä, mikä hyöty siinä on. Sitten meidän pitää huomioida myös niin kuin yliopiston tehtävä nostaa yleissivistystä. Tämä kurkkulaulan ymmärtäminenhän, se on yleissivistystä, voi olla hyvin monella tapaa. Ja siis se, että, ja tässä on nimenomaan kyllä se, joo, että okei, että pitää, mutta kun se, missä se rajanveto sitten tehdään niiden valtiorahojen suhteen. Mä oon jopa miettinyt yhdessä vaiheessa semmoista mallia, että koulutusjärjestelmä pitäisi erottaa valtiosta ja antaa sille verotusoikeus, kuten kirkolla on. Mitä se ratkaisista? Mikä no, se hyöty olisi? No se hyöty olisi sitten, että niin kuin se ei, päivän politiikka ei vaikuta siihen koulutuslaitokseen. Sitten tietenkin meidän pitäisi olla, no olisihan se ehkä sitä mielessä, että pitäisi olla niin kuin vaalit, joilla valittaisiin aina nämä edustajisto tänne kouluun, joka päättää sitä rahojaosta. Että toki siinä on niin kuin tämmöisiä ongelmia, mutta siellä olisi kuitenkin, että se olisi opettajien käsissä se, niin kuin mihin he katsoisivat parhaaksi sitä rahaa jakaa ja miten muuta. Että tämä voisi olla yksi kompromissi tähän, että saataisiin kaikilta kerättyä sitä rahaa, ei tulisi sitä korruptiota, mutta siis mikä saattaa liittyä sekä valtion että yksityisen rahan jakoon. Mutta nämä on semmoisia asioita, tässä on niin kuin mä sanoin, tässä on todennäköisesti suuret yhteiskunnalliset murrokset edessä, ja näitä pitää miettiä, että miten me nämä niin kuin ratkaistaan tulevaisuudessa. Niin mä oon ajatellut sen näin, että tänne on tulossa toi Silva Mertsola vieraaksi, joka on, hän on siis, mikä se on se, Demoksen entinen, ajatuspäin Demoksen jäsen, ja nyt itse asiassa kokoomuksen ehdokkaana kunnallisvaaleissa. Mutta että mun ymmärtääkseni valtion tehtävä on taata ihmisten perusoikeudet. Se on niin kuin, että meillä on perustuslaki, jossa kerrotaan, mikä tämän valtion tehtävä on. Meillä tässä on näitä oikeuksia ja velvollisuuksia ihmisillä. Se taataan. Ja tavallaan kaikki lait, sitten, jotka tulee tämän perustuslain yläpuolelle, laaditaan varmistamaan, että perusoikeudet toteutuu. Kyllä. Ei saa murhata siksi, että ihmisillä on perusoikeus elämään ja näin poispäin. Niin silloin siitä pitäisi seurata, että valtio esimerkiksi rahoittaa vain sellaisia julkisia palveluita, joihin sillä on perusoikeus, tai joihin kansalaisilla on perusoikeus. Eli esimerkiksi meillä ei ole perusoikeutta viipyillä taiteen ääressä, niin sen takia niin kun valtion ei kuulu rahoittaa taidetta. Ja tiede on niin kun selvä sille, että onko se nyt vai eikö se ole niin kun perusoikeus. Meillä voi olla perusoikeus niin kun saada tietoa, se on kyllä ihan totta. Esimerkiksi peruskoulutus varmaankin menee sinne. Nämä on vähän niin kuin rajatapauksia, mutta kiikun kaakun joka tapauksessa. Oikeassa sivistykseen varmaan peruskoulu voidaan laskea. kyllä peruskoulu on ihan, mutta toisaalta meillä ei ole mitään syytä, että valtio esimerkiksi järjestäisi ammatillisen tai niin kuin yliopiston akateemisen koulutuksen, siis toisen asteen. Ja sitten niin pois. Yhtä hyvinhän se voisi olla yksityisten järjestämää, jonka vaan valtio esimerkiksi ohjaisi rahoitusta sinne tavalla tai toisella. Joo, siis eihän meillä ole mitään, siis kyllä meidän pitää tarkasti miettiä, että mihin kaikkea tätä rahan tai valtion rahaa nyt jaetaan, että mihin valtio osallistuu, se on aivan totta, että ei me voida, siis varsinkin nähdään, mihin tämä poliittinen on nyt tämä meidän kulttuuri ja kaikki mennyt, niin kaikki politisoituu, eikä se voi mennä. Ja siis nimenomaan ei ole, itse asiassa mä laittaisin silleen, että on niin kuin julkishyödykkeen käsite.
joka on semmoinen, että niin kuin valtion kuuluu tuottaa niitä tärkeitä palveluja, joita yksityinen sektori ei tuota. Ja sen takia niin kuin valtio ei ikinä pitäisi asettua kilpailijaksi missään, vaan täydentäväksi tekijäksi. Ja se on niin kuin, no, sehän oli esimerkiksi radioalalla. Mikael Jungerhan henkilökohtaisesti romutti sen ajatuksen muuttumalla tekemällä Ylestä käytännössä radioalan kilpailijan, kun aikaisemmin se oli aika lailla marginaalissa. Kyllä. Et, mut no, ehkä ja oliko se Jungeri siis, mitä se sitten? Mä muistaisin, no se muutti, oli silloin oli radiomafia ja kaikkea muuta, nehän muutti ne sitten tuli Yle X ja kaikki muuta. Ja nyt kun sä vaikka aamuradio avaat, kaikki kanavat on ihan samaa, siellä ei ole mitään niin kuin ero. Että siis se, että Ylestä tehtiin tavallaan niin kuin kilpailija hänen aikana. Näin mä ainakin muistan, että se meni. Tuosta mä oon vähän eri mieltä, että Jungner, mähän olin duunissa siellä siihen aikaan. Okay. Se ei niin kuin oikeastaan Jungnerin vika millään lailla, tai Jungner ei liity siihen, eikä toimitusjohtaja Ylessä ylipäänsä. Mm. Se, mikä siihen liittyy, on Ylen laki, tai julkisen palvelun laki. Eli julkisen palvelun lakihan määrittää, mitä Yleisradiossa pitää lähettää. Joo, kyllä. Noin niin kuin löyhästi. Mm. Ja se on niin löperö se laki, että se sallii ihan mitä tahansa. Se sallii toki A-studion ja Marja Sannikat, mutta ihan yhtä lailla pillupäiväkirjat ja hiihtokisat. Et sinne mahtuu ihan mitä tahansa. Sehän on hyvä. No sitä mä en tiedä, onko se hyvä, koska jos ajatellaan nyt sitten, että me annetaan sille ensinnäkin 500 miljoonaa vuodessa rahaa, ja sitten toisaalta siellä on laki, joka sallii ihan mitä tahansa, niin silloin se alkaa tuottaa sellaista sisältöä, joka kilpailee kaupallisen kanssa. Eli yksi vaihtoehto olisi niin kuin tiukka talouskuri. Että siellä on niin kuin se viidesosa sitä rahoituksesta, niin se alkaa ohjautua sinne, mikä on keskeistä. Mm. Ja silloin sieltä jää pois pillupäiväkirjat. Niitä tulee markkinoilla muutenkin. Ja sitten, tai toinen vaihtoehto on reivata sitä lakia niin tiukaksi, että se ei salli mitään muuta kuin sellaiset tuotteet, joita me ajatellaan, että ei synny muuten markkinoilla. Mutta voiko se korjata nyt sitten mua, kun mä luulen, että tämä oli nimenomaan Mikaelin ajatus silloin. Miksi se muutettiin silloin tämä konsepti? Niin kun Yle X:stä niin, vai? Niin, tai siis se Radio Mafia, kaikki tämmöiset lopetettiin Yle X tuli. Ja sitä monet ihmettelisivät, että minkä takia se. Mä en edes muistanut, että se oli Jungnerin aikaan se syy, miksi se muutettiin. Toki vuonna, että mäkin muistin sitä väärin. Mutta, niin. Se syy, miksi se muutettiin, ei siihen ollut mitään muuta syytä, kun haluttiin uudistaa niin kuin brändiä ja kanavaa. Ja mä muistan, mä olin itse siellä semmoisessa, silloin oli semmoinen nimikilpailu, jossa kaikki työntekijät saa ehdottaa nimiä. Just. Ja sitten se Yle X, kun valittiin, niin sehän ei varsinaisesti sisällöllisesti kauheasti muuttunut radiomafiasta miksikään. Voi kuule, kyllä muuttui. Minä kuuntelin mafiaa hyvin, kyllä se oli surkea hetki, kun mafia loppui. Mutta sinä, kato sinä, siis tähänkään, mutta sä myös kasvoit kohderyhmästä ulos. Että Yle X jatko sitä niin kuin alle 25-vuotiaiden palvelemista ja sitten kasvaa itse kohderyhmästä ulos. Mä voin kuulla vadoa, että henkilökohtaisesti, koska meni täysin toisiaan niin monen muunkin. Jaa. Koska siellä oli, no joo, ehkä nyt mennä tähän, niin kuin, mutta se mua kiinnostaa se, niin kuin, että kuka sen muutoksesta päätti. No en mä tiedä noin tarkasti niistä tietysti Ylen strategioista siellä, että miten se, mutta Ylehän pyrkii palvelemaan koko kansaa. Ja niin kuin se julkisen palvelulakin velvoittaa siihen, se on jollain lailla ymmärrettävä, että jos kaikki sitä maksaa, niin silloin sitä myöskin näin. Mutta se hölmöys syntyy siitä, että kun palvellaan koko kansaa, niin silloin on hirveä kattaus kaikenlaista siellä. Joo. Ja silloin kun on hirveä kattaus kaikenlaista, niin se ilman muuta syö markkinaosuuksia. Sitten kun se syö markkinaosuuksia, niin se herää kysymys, että tämä ei ole enää valtion tehtävä. Miksi valtio tekee tällaista? Ja sitten päästään tämmöiseen ikuiseen paradoksiin, että valtion tehtävä olisi tuottaa vain sellaisia palveluita ja hyödykkeitä, joita markkinoilla synny muuten. Jotkut ihmiset haluavat niin kuin ne marginaalit. Niin, mutta sitten kun se tuottaa niitä, niin herää kysymys, miksi pitää tuottaa palveluita, joille ei ole kysyntää. Eli tässä me ollaan nyt sinne oopperassa. Ooppera ei synny markkinaehtoisesti. No, antaa valtion tuottaa sitten se. Ja sitten herää kysymys, no miksi me syydetään tämmöinen määrä rahaa tänne, kun se palvelee tällaisen marginaalisen yleisön tarpeita. Ja sen takia selkeyden ja oikeudenmukaisuuden vuoksi se kannattaisi lopettaa kaikki. Antaa kaiken me hoitaa markkinat vaan. Ehkä. En ole tuohon erikoistunut. mä oon mietiskellyt tätä. Selkeästi. Hyvä, mutta oliko sulla nyt, kun jos tämä tosiaan on niin, että sä vetäydyt nyt tästä ja jäät kommentoimaan näitä talousasioita, niin oliko vielä jotain, mitä haluat tähän niin kuin loppuun sanoa? Mä kyllä niin kuin kannustan sua vielä miettimään tätä, koska mä koen, että sä oot yksi semmoinen nimenomaan kapula rattaassa, mikä on hyvä olla. Että jos sä vielä tulet toisiin ajatuksiin, niin ei kannata ajatella sitä takin kääntämisenä, niin vaan ainoastaan järkiin niin tulemisena. Siis minähän olen taustalla, niin kuin olen sanonut, että eiköhän se vaikka missä päin maailmaa olisi, niin kyllähän se ruoska varmaan tänne Suomeen sitten yltää. Et niin kuin tarkoitus on vielä laittaa pari blogia ja vaikuttaa
vaikuttaa kyllä taustalla näihin asioihin, mutta tämä, niin kuin, tämä julkinen kommentointi nyt niin kuin, ehkä tähän loppuun mä niin kuin halusin tosissaan korostaa sitä, että nyt on niin kuin yksi asia, mikä meidän pitää tosi vakavasti niin kuin pohtia, mikä mä nostin myöskin sen Heikelä Koskelon haastattelun lopussa, on, että kun on näitä globaaleja poliittisia epävirallisia järjestöjä, niin kuin vaikka tämä maailman talousfoorumi, Bilderberg ja tämmöiset, niin mikä niiden vaikutus niin kuin meidän kotimaan politiikkaan ja kaikkien maiden politiikkojen loppujen lopuksi on? Mm. Et me ei voida sanoa tarkkaan, että onko heillä, tai tietää, että onko heillä joku selkeä agenda, koska muu kuin se, mitä he julkisesti kertoo. Mutta sitä voidaan pitää lähestulkoon varmaan, että kukaan ei käytä tämmöisiä summia rahaa, ellei se halua vaikuttaa. Vieläkö se Bilderberg kokoontuu? Kokoontuu joka vuosi. Ja, no. ne onneksi sieltä vuodetaan joka vuosi. Mä oon ymmärtänyt ne kokouksen osallistujat. Mä sanoisin, että ruvetkaa seuraamaan niitä. Ruvetaan seuraamaan näitä poliitikkoja, mitä nämä niin kuin puuhaa, koska on aivan selvää nyt, että ja mulle varsinkin tietää tuosta taustatohinnasta muuta, että meille ei kerrota riittävästi sitä, että mihin nämä poliittiset päätökset perustuvat. Siinä on osiltaan niin kuin, toimittajat mukana siinä kimpassa. Et kun meillä puuttuu todellinen tutkiva poliittinen journalismi, todella semmoinen, että kaivettaisiin sitä sontaa sieltä takaa ja kaikki, että mikä kuka kävi missäkin ja muuta. Et me ollaan liian niin kuin hienosta, että halutaan ilmeisesti toimittaa, että haluaa liikkua tuolla eduskunnan tiedätkö, käytävillä ja olla hyvää pataa kaikkien kanssa, kokea sitä ylemmyyden tunnetta, kun he ovat tässä niin kuin päätöksentekojärjestelmässä jotenkin mukana. Mutta ei, se ei ole toimittajan tehtävä. Et tässä on niin kuin vetoomus toimittaa, että ruvetkaa tutkimaan, ruvetkaa tuomaan Suomen kansalaisille niin kuin tietoa. Et se on se kaikesta. Kyllä toi mä siis en mitenkään kiellä sitä, koska mä oon itse miettinyt sitä näin, että periaatteessahan toimittajat tai media on kansalaisten palveluksessa. Me kerromme kansalle, mitä täällä ylätasoilla tapahtuu. Mutta käytännössähän se tapahtuu niin, että me ollaan tekemisissä niiden ylätason ihmisten kanssa. Niitähän siellä haastatellaan, niiden kanssa istutaan takahuoneessa. Ja ne on mukavia ihmisiä, ei niissä ole mitään vikaa. Ne on erittäin joviaaleja ja hyvin menee. Ja silloin, kun syntyy tämmöisiä inhimillisiä suhteita, niin alkaa olla hirveän vaikea niin kuin ensinnäkään epäillä, kyllä, usauttaa kaikkea sitä, mikä pitäisi kuitenkin olla jatkuvasti siellä se perimmäinen tarkoitus. Kyllä. Niin kuin politiikan journalistilla, ei välttämättä mulla, mutta joku, joka on niin kuin siinä mielessä oikea toimittaja. Niin se on sen takia hankala homma, että se on tämmöinen ihmeellinen kaksoisrooli siinä. Joo, siis ihan varmasti. Muahan se Heikelä Koskelon haastattelu, niin siinä oli varsinkin se alku, kun piti kertoa näitä asioita, mitä mä oon kuullut, niin se oli varmaan vaikea haastattelupätkä mulla niin kuin ikinä tehdä. Että joudun kertoa tavallaan, niin, tai siis semmoisia asioita, mitä on kuullut ja mitkä olisi silloin julkista, mutta se on niin kuin pakko jotenkin tehdä, että herättää siihen, että niin kuin mitä tämä niin kuin tapahtuu. Että siis se on vaarallista, jos yhteiskuntaan luodaan semmoinen kerros vaikka niin kuin poliitikko ja toimittajien taholta, että niin kuin mikä on tavallaan, että he ovat joku herraskerho yhdessä jollakin tapaa tekevät päätöksiä. Osa asiantuntijoistakin, vanhankin vanhemmista ekonomisteista kuuluu tähän, että siellä on se suurin tieto kansalle ja tarvitse kertoa, että kansaa vaan johdetaan. Ei se näin voi mennä. Et kansa on kuitenkin, me ollaan kaikki kansalaiset, niin kuin siis poliitikkojen ja muiden viulujen maksaja. Meidän kuuluu tietää, meillä on oikeus tietää, sitä pitää ruveta vaatimaan. Ja kyllä se niin kuin, tämmöinen olisi mun mielestä jonkun nyt hyvä täysin selvittää niin kuin poliittinen ohjaus meidän virkamiestasolla, koska kaikkien niin kuin entisten virkamiesten kanssa, minkä puhun, niin kaikki käytännössä sanoo samaa, että se on huomattavaa. Että meillä on vaikka niin kuin valtiovarainministeriössä. Mutta kyllähän virkamiehet on poliittisessa ohjauksessa. Joo, kyllä, mutta se pitää olla silloin, niin kuin, että pitäisi tietää, että mihin suuntaan sitä poliittista ohjausta viedään missäkin tilanteessa. Että jos on tietty politiikka, mikä on sanottu, että on vaikka niin kuin vasemmistolaisuutta, niin se on vähän vasemmistolaisempaa kulmaa. Mutta kun se, että niitä raportteja ei sitten voi esittää neutraalissa valossa mediassa, se olisi aivan ehdottoman tärkeää. Mutta nyt yleensä hämärretään se suunta tai tila. Eli esimerkiksi tämä ihan, mikä tuliko eilen vai toissapäivä, tämä valtiovarainministeriön raportti tästä elpymispaketin ja näistä niin kuin vaikutuksista. Kyllä. Niin kyllähän sitä voidaan sanoa, kun sitä katsoo, että eiköhän se ole aika lailla hallituksen sanelma, mitä siellä loppujen lopuksi lukee. Ne analyysithan on tosi tiukkoja, niin kuin vaikutusanalyysit, kun niitä vaikutuksia ei käytännössä ole. Mutta kyllä siinä on niin kuin vahva epäilys, että siinä on ollut hallitus aika vahvasti mukana. Saadaan edes tietynlainen sanoma siihen positiiviseen suuntaan, että siinä olisi jotain vaikutusta. Ja tämä on se korruptio, mitä suomalaisille ei mun mielestä kerrota tällä hetkellä. Tämä on vakava asia. Ainakin sitä on niin vaikea näyttää toteen, että siis kyllähän me voidaan kaikenlaista epäillä ja arvailla, mutta sitten jos ei ole mitään savuavaa asetta, niin vaikeapa sitä. Mä kuitenkaan en usko, mä luulisin, että tässäkin vapaa uutiskilpailu on sellainen asia, joka varmistaa, että jos saatte, että kyllähän
Pekka Haaviston niin kuin väärinkäytöksistä, niin kuin Timo Haapalaa uutisoinnista ja Ilta-Sanomissa on jatkuvasti skuuppeja. Ja se on vapaa uutis, että uutistaloilla on, se on niiden elinehto, että ne julkaisee uutisia, jotka on kiinnostavia ja ne tekee sen ensimmäisenä. Niin tämä mekanismi varmistaa sen, että ne on lojaaleja itse asiassa sille rahalle, joka odottaa siellä mammonalle, eikä loppujen lopuksi poliitikoille, koska ne ei hyödy siitä. Uutistalo ei hyödy siitä, että se mielistelee Pekka Haavistoa. Päinvastoin, jos se saa kusatettua sen. Niin... Mutta se, jos se rupeaa kirjoittamaan oikein kriittisesti, niin se voi haitata. Että kyllä mä tiedän tapauksia, joissa toimittajia on painostettu. Kyllä, siis ilman, totta kai se tapahtuu jatkuvasti, tapahtuu, ei se ole mikään uutinen, että sitten toimittajan pitää se sietää. Ja kyllähän sitä painostusta, tässähän Juha Sipilän osalta siitä keskusteltiin silloin, kun hän oli lähettänyt Yleisradion toimittajalle, oliko Salla Vuorikoski silloin vielä siellä sähköpostia, niin sitten keskusteltiin siitä, että onko tämä painostamista pääministerin taholta vai yksittäisen ihmisen antamaa palautetta, mihin hänellä tietenkin on kansalaisena oikeus. Niin nekin on sellaisia, että mitä se nyt sitten loppujen lopuksi on. Mutta siis se tietysti vaatii toimittajalta jonkunlaista integriteettiä ja kovaa kilpeä, että se ei anna sellaisen vaikuttaa. Kyllä, mutta taustaajureita, sekä, mitkä tulee sekä kotimaiset että ulkomailta, niitä pitäisi nyt politiikkaa selvittää, koska nyt tässä ei ole kaikki kunnossa tässä niin kuin tilanteessa, missä me nyt eletään. Siihen liittyy myöskin kaikki asiantuntijat, kaikki muut. Että niin kuin, kyllä mun mielestä esimerkiksi mä tiedän tämän ihan faktisesti, että lääkärikunnassa on niin kuin hyvin kriittisiä äänenpainoja niin kuin tätä nykyistä sulkupolitiikkaa vastaan. Mä niin kuin pyytäisin, että kaikki lääkärit tulee niin kuin julki, jotka tästä jotain kirjoittaa. Mikä niiden argumentti on sille? No mä nyt en sitä rupea tässä toisen käden tietona toista, mutta se on kritiikki tätä valittua linjaa kohtaan. No mä tiedän, olen nähnyt niitä sähköposteja, mä tiedän, että sitä on, mutta sitä ei uskalla tällä hetkellä kertoa julkisuuteen, mikä on aika järkyttävää. Niin ja siis eihän se ole mitenkään, tästähän oli Hesarissakin artikkeli siitä, että Floridassa esimerkiksi, missä ei ole mitään käytännössä mitään rajoituksia, niin okei, kyllä siellä ne koronaluvut on korkeat, mutta ei ne kuolleisuus esimerkiksi ole yhtään normaalia keskikuolleisuutta korkeampaa. Siellä on aika korkea keski-ikä floridalaisilla, jonka pitäisi edelleen nostaa sitä, mutta niin ei jostain syystä tapahdu. Ja sen asukastiheys on pikkusen tihempi kuin Kaliforniassa, ja siltikään, niin kuin, että se tiedetään tutkimuksesta, että tiukat rajoitukset kyllä niin kuin vähentää tartuntojen määrää. Sehän on selvä asia, että jos et sä niin kuin tekemisissä, niin se vähenee. Mutta se ei ole ollenkaan selvää, että vaikka mitään ei rajoiteta, että siitä automaattisesti seuraa katastrofi, koska me nähdään esimerkiksi Floridassa, että näin ei suoraan ole käynyt. Joo, sitä nämä muutamat lääkärit sanoo. Mä en tuohon nyt tietenkään ota sen enempää kantaa, kun se on mun erikoisosaamisen alueen ulkopuolella silleen, mutta mä tiedän vaan, nyt tähän julkisen keskusteluun tarvitsisi kaikkien näkö, kun mä kyllä niin kuin ekonomistinkin pitäisi nyt herätä näiden taloussulkujen niin kuin vaikutukset, voi olla siis todella musertavat. Et psykologithan nyt kirjoittaa näistä niin kuin mielenterveysongelmista muista, mutta niihin ei ilmeisesti reagoida. Ja tämä koko ajan, miten tämä nyt menee, niin kun, sitä me ollaan yritetty seurata tilastollisesti, että onko kyseessä joku kiihtymisvaihe vai, niin sitä ei näy niin kuin missään tällä hetkellä, jos kiihtymisvaihe. Epidemia on enemmänkin joku stabiilissa tilassa tai sitten se on niin kuin vähän hiipumassa. Siinä on ne, mitä ne koko maan tilastot tällä hetkellä näyttää. Niin minkä ihmeen takia tätä kaikkea ajetaan, että sulkuja puhutaan jostain niin kuin ulkonaliikkumiskielosta, mikä Suomessa ajattelee, että jos sä laitat se Helsinkiin, niin fine, mutta mitä se niin kuin koko muualla Suomessa mukaan, tai ei se tällä olisi fine, mutta sä voisit ymmärtää sen ajatuksen jollain tasolla, mutta koko Suomen esimerkiksi ei missään nimessä. Ja meillä ei ollut siis ulkonaliikkumiskieltoa edes toisen maailmansodan aikana. Niin se on ihan ehdotonta, että jos semmoinen hulluttelu kuin ulkonaliikkumiskielto tulee, niin sitä pitää niin kuin kansalaisten rikkoa ihan säännöllisesti vaan niin kuin meidän perustuslain suojelemiseksi. Niin. Siis siitä tässä on. Korjaan sen verran, että siinä ulkonaliikkumiskieltoa ei suunnitella. Suunnitellaan ainoastaan liikkumisen rajoituksia. No niin, mutta se ihan samaa höpötystä. Aivan samaa höpötystä. Kyllä se on perustuslain rikkomista, tahallista niin kuin tuhoamista. Aivan niin kuin, mun mielestä niin kuin kestämättömin syin. Joo, siis mutta kyllähän se perustuslakivaliokunnan kanta varmaan otettaisiin ensin. Se onkin hienoa, kun kyllä varmaan otettaisiin, mutta kyllä meidän niin kuin tässä maassa pitäisi olla perustuslakituomioistu. Ei sitä tule mitään, että poliitikot tuo keskenään päättää. Et perustuslakivaliokunta on toiminut monessa tosi hienosti, näin mä oon ymmärtänyt, mutta kyllä se, niin kuin, se että me puuttuu perustuslakituomioistu, niin sä et voi niin kuin valittaa niistä tavallaan päätöksistä. On näiden perustuslakiekspertien kanssa, kun on puhunut, niin kyllä se on aika iso. Kyllä. Itsehän voikaan vaikuttaa. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin. Joo, mutta siellä kestää pitkään ja sitten se, ja meillä on tämmöinen, niin kuin, tässä oikeusjärjestelmässä ilmeisesti tämmöinen niin kuin pimeä piste.
Se on ongelma kyllä kieltämättä, tai ainakin niin kuin siis sanotaan, että mahdollinen ongelma. Mutta kysyn vielä tuosta talouspuolesta sitä, että etkö sä usko siihen sitten, että kun kyllähän moni taloustieteilijä sanoo sitä, että näillä tiukoilla rajoitustoimenpiteillä ja muilla lopulta kuitenkin sitten on pitkän aikavälin kannalta suotuisammat talousvaikutukset. Niin no, mä oon tämä ihmetellinen argumentti, mihin se perustuu, että me tuossa tehtiin semmoinen niin kuin harjoitus, että luettiin, niin kuin katsottiin kaikki nämä pandemiat, mitkä on maailmassa ollut jo 1500-luvulla tähän päivään, julkaistiin meidän yrityksen kotisivulla englanniksi, niin ne on kestänyt aina maksimissaan 1-3 vuotta. Ja semmoiset, jotka on edennyt maailman läpi nopeasti, ne on sitten loppunut aika nopeasti. Eikä niissä ainakaan näissä tutkimuksissa, mitä mä luin, niin ymmärsin, ei ole tarkoitus saavuttaa niin kuin mitään semmoista yleislaumaimmuniteettia, vaan ne on sitten niin hiipunut tavallaan tausta influenssa muus, niin, tai siis tämmöiseksi niin kuin, kausi-influenssaksi. Ja niin kuin, se, mitä me niin kuin tilastollista katsottiin, niin meidän näkemys oli siinä, että tämä on pahin vaihe on ohi kesään mennessä ja sitten voisi ehkä tulla noin historiassa katsonut vielä niin kuin neljäs aalto. Mm. Ja jos nyt tässä vaiheessa ajetaan tämä PK-sektori nurin, kun tämä pandemia saattaa jo senkin takia, että se on muutenkin hiipumasta ehkä rokotuksia, niin helpottaa, niin milläköhän ihmeen matematiikalla mä haluaisin kysyä näiltä mun kollegoilta, että siitä tulee sitten niin kuin hyvä lopputulos. Et se on niin kuin se on tässä, että se on se, että viime kevään sulku, jota minäkin voimakkaasti silloin ajoin, kun me oltiin seurattu sen tai koronaviruksen leviämistä, että Wuhanista tiedettiin, että nyt on pakko laittaa kiinni. Ja silloin ei oltu, niin kuin, no, varautuminen on nytkin ollut aika huonoa, mutta että silloin se oli aivan selkeä. Nyt on tilanne niin kuin toinen. Mä en kannata niin kuin missään nähdä semmoista, hyvin vaikea nähdä semmoista niin kuin vakavaa niin kuin kapasiteettiloppumiskriisiä missään, niin kuin, mikä niin kuin vaatisi sen, että meidän pitää talous sulkea, josta voi tulla siis niin kuin kymmenien miljardien kustannukset, sekä myöskin sitten, niin kuin, jos ajatellaan vaikka 1990-luvun lamaa, niin arviota heittelee, mutta suurimmat on, että 14 500 yrittäjä otti silloin oma henkeensä sen seurauksena. Ja tämmöisiä lukuja. Ja siis todella niin kuin että tämä niin taloudella ei pitäisi olla leikkiminen, varsinkaan tuon PK-sektorin ajamisen tämmöisen ahdikon. Ruotsissahan kokeiltiin tätä, että antaa talouden pyöriä vaan, ja loppujen lopuksi ainakaan toistaiseksi, ne luvut ei Ruotsissa yhtään paremmat kuin muuallakaan. Niin siis talousluvut yleisesti. Niin, mutta se johtuu lähinnä todennäköisesti siitä, että vienti sakkas globaalisti, niin pahasti Ruotsi on vientivetoinen talous, mutta käsittääkseni PK-sektori se pyörii ihan ok. Ja palvelusektori. Niin, palvelusektori, okay, niin, no. Pieni ja pien, keskisuuri yritys, PK-sektori ja palvelusektori. Että kyllä tässä on niin vakava pelin paikka, siis edelleenkin se, että niin kuin mihin ihmeeseen nämä niin kuin paniikki nämä perustuu nämä kaikki rahoitustoimet ja muut. Ja tämä talouden sulku, niin sillä on niin vakavia pitkäaikaisvaikutuksia, että sitä pitäisi välttää ihan viimeiseen asti. Ihmiset ei ymmärrä, että tässä ei ole niin kuin talous vastaan ihminen, vaan ihminen vastaan ihminen. Niin nythän tuli tänään itse asiassa tuoreet konkurssiluvut, ja ne on kääntynyt nyt nousuun. Että, ja se, mikä Mauri Kotamäen, hän on siis keskuskauppakamarin pääekonomisti. Joo, tiedän. Niin Kotamäen mukaan se erityispiirre on siellä nyt se, että siellä on ruvennut tapahtua konkursseja isommissa yrityksissä, mikä tietysti tarkoittaa, että isompi yritys menee konkurssiin, niin sillä on enemmän työttömiä siitä seuraa. Niin, per kerta. Per kerta, joo. Ja PK-sektori työllistää 70% noin. Kyllä tämä on, niinku, tämä on nyt tähän kannattaisi suomalaisen niinku heränneisyyttä tähän, ja ekonomistien pitäisi osallistua tähän keskusteluun todellakin nyt. No niin, täytyy pyytää joku toinen ekonomisti tänne kanssa vielä. Hei, kiitos Tuomas Malinen, kiitos tästä, ja nythän meillä on se veto käynnissä. Veto käynnissä, joo. Se menee varmaan jonnekin, mä luulisin, että niinku toukokuulle ehkä se lopullinen äänestys sitten. Toukokuulle menee jo, mut kyllä, silloin. Ja sitten ehkä pandemia alkaa helpottaa, niin päästään terassille vetämään. Joo, otetaan kamera mukaan sinne. Joo, kyllä odotetaan. Sitten jossain vaiheessa kesällä jo, niin otetaan jo. Joo. Loistavaa. Kiitos tästä ja hyvää Kiitoksia. Päivää. Kiitoksia.